Eli tämä aihe on raamatullisesta seurakunnasta ja pappeudesta, ennallistuminen, paluu alkuperäiseen. Me ollaan nyt sellaisissa pienten alkujen päivissä, Jumalan pelastushistoriassa, uuden liiton pelastus, uuden liiton uskonjärjestys, seurakuntajärjestys alkoi helluntaipäivänä noin 2000 vuotta sitten. Pyhä Henki vuorotettiin maan päälle ja siitä alkoi voimallinen Jumalan työ. Ja nyt se, miten se alkoi 2000 vuotta sitten, niin se tulee päättymään samalla tavalla. Ja sitten se tulee päättymään siihen Herran Jeesuksen takaisin tulemukseen. Mutta nyt me katsotaan tässä vähän tätä raamatullista seurakuntaa ja pappeutta ja ennallistumista. Ja siihen, että mitä tarkoittaa, mitä Raamattu oikein opettaa. Ja mennään tästä ensimmäiseen Raamatun kohtaan. Tässä sanotaan, että me ollaan velvolliset aina kiittämään Jumalaa, teidän tähtenne veljet, ja me ollaan aina muutenkin velvolliset kiittämään Jumalaa. Ja sitten me ollaan Herran rakastettu ja Herra rakastaa meitä. Raamatussa sanotaan sanalaskujen 8. luvussa siellä, että Jeesuksesta, että hänen ihastuksensa oli ihmislapset. Me pienet kurjat, syntiset ihmiset, niin Jumala kumminkin rakastaa meitä ja hänen ihastuksensa ovat ihmislapset. Ja sitten kun me ollaan Herran rakastamia, niin Raamattu sanoo, että Jumala alusta alkaa valitsi teidät pelastuksen hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Eli me saadaan Jumalan armosta Jeesuksen veren kautta pelastuksen lahja, iankaikkinen elämä, synnit anteeksi. Kun me tehdään parannus, eli muutetaan mieltä ja uskotaan pelastuksen evankeliumi, tunnustetaan, että ollaan tehty syntiä, halutaan katua niitä ja uskotaan, että Jeesus on Herra, Messias ja pelastaja, niin sitten me saamme Jumalan armosta pelastuksen. Ja se pelastus on Jumalan lahja ja sen pelastuksen seuraus on hengen pyhitys ja usko totuuteen. Eli hengen pyhityksen uskossa totuuden kautta me ei voida ansaita pelastusta eikä laittaa siihen lisää, vaan se on pelastuksen seuraus, että susta tulee Jumalan lapsi. Se on sama asia kuin pieni lapsi syntyy maailmaan. Ja sitten kun se syntyy, niin sitten täällä alkaa hänen elämänsä. Ja meillä alkaa se hengellinen elämä uudessa syntymisessä. Ja Jumala tosissaan haluaisi, että me hengen pyhityksessä uskotaan totuuteen. Ja sitten tässä sanotaan, että Hebrean 9.14, että Kristuksen veri, joka on iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattamana Jumalalle. Tässäkin tulee mielenkiintoinen opetus iankaikkisen hengen kautta. Jeesus on iankaikkinen Jumala, kaikkivaltias, kaikkialla läsnä oleva Jumala. Hän on iankaikkinen henki aina ollut olemassa. Hän ei ole mitään syntyä iankaikkisuudessa. Hän on aina ollut niin kuin olemassa. Ja nyt tässä sanotaan, että tämä Kristuksen veri, se puhdistaa meidät, meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ajatelkaa sitä, että se mikä tuo puhdistuksen sun omalle tunnolle, niin Jeesuksen veren kautta sä saat oman tunnon puhdistusta ja Jumala johdattaa sut palvelemaan elävää Jumalaa, pyhityselämää. Sitten mennään vähän eteenpäin, kun me katsotaan tätä uskonnollisuutta ja Raamatun uskoa, niin me katsotaan näitä asioita. Ennen kuin mä luen tästä, niin tässä on sitä aina niin kuin linkki, mistä voi käydä tarkistamassa nämä. Tässä on Luterisen kirkon niin kuin pappisvihkimyksestä vähän, niin, ja sitten katsotaan, miten Raamattu sanoa verrataan. Me huomataan ja nähdään se, että Luterisen kirkon virka, papin virka, piispan virka, arkkipiispan virka, niin on ihmisten keksintöä, sepitettä. Niillä ei ole mitään niin kuin Raamatun totuutta. Ja silloin niin se on mitään elämää, niin se on mitään sellaista, mihinkä Jumala tulisi ja mihinkä hän sitoutuisi. Itse asiassa se on Jumalan asettama uuden liiton pappeutta vastaan. Ja me ei saataisi tukea sitä. Ja tässä lopun ajassa Jumala haluaa, että me ymmärretään se. Ja ennen kuin mä vähän käyn tätä läpi, niin mä sanon, että luterilaisessa kirkossa on sisällä pieni, hyvin hyvin pieni vähemmistö uskovia, jotka on Jeesuksen verellä pesty ja jotka on saanut syntinsä anteeksi, jotka on meidän sisaria veljiä. Ja meidän tulee pitää heitä itsemme parempina ja olla siunavalla asenteella ja rakastaa heitä. Mutta vaikka näin on, niin siitä huolimatta meidän tulee tässä lopussa nähdä
mikä on tämä luterilainen kirkko ja mihin se perustuu. Ja se vie ihmisiä poispäin todellisesta Jumalasta. Ja tässä sanotaan, että Suomen evankelisessa luterilaisessa kirkossa on pappisvirka evankeliumin julistamia sakramenttien jakamista varten. Ja sitten vedotaan tämmöiseen kirkkolaki 5 ja luku pykälä 1. Pappisvirka ulottuu apostolisen suksession kautta apostoleihin ja Kristukseen asti. Eli luterilainen kirkko uskoo ja opettaa samalla tavalla kuin katolinen kirkko, että alkuseurakunnan apostoleista on alkanut tämmöinen suksessio, eli se periytyy tämmöinen kirkon virka aina seuraaville sukupolville. Mutta tällaista Raamattu ei mitään opeta. Se on kauhea vääristelmä, joka vie pahasti väärään suuntaan. Ja tässä lopun ajassa me tullaan näkemään se, kun tämä Lutersen kirkon pappeus, se menee täysin tämän maailman mukaan. Se on siellä nyt jo. Kaikki homoudet hyväksytään ja kaiken näköiset asiat hyväksytään, jotka on iljetys ja kauhistus niin kuin Jumalalle. Ja sitten tässä sanotaan näin, että tämä pappisvirka saadaan papiksi vihkimisessä, jonka toimittaa piispa. Tätähän sä et löydä Raamatusta, sä löydät vaan kirkkolaista tämän, mutta Raamatus ei ole mitään, että pappisvirka saadaan papin vihkimisessä, jonka toimittaa piispa. Ja sitten Raamattu ei opeta sitä, että pappisvirka on vihittäväksi hyväksymisestä päättävät piispa ja tuomiokapituli. Ja päätöksestä ei voi valittaa. Ja sitten sanotaan, että papiksi vihittävän tulee olla Jumalaa pelkäävä. No tämähän ei enää toteudu lähes hyvin harvan kohdalla. Ja kristillisestä vakaumuksesta tunnettu. No tämäkin pätee hyvin harvan kohdalla. Kyllä siellä uskovia pappejakin varmasti on, mutta se on vähemmistö. Mutta mä itse uskon, että tulevat päivät vie siihen, että ne, jotka on Lutherisen kirkon sisällä, on ne kirkon työntekijöitä tai jäseniä, niin ne tulee syvästi näkemään ja ymmärtämään sen, että he on nyt ihan väärässä leirissä, että nyt tulee tulla ulos kutsuttujen joukkoon Raamatun Jumalan seurakunnan eklesiaa, josta katsotaan vähän niin kuin sitten enemmän kohta. Ja pitää olla konfirmoitu kirkon jäsen. Ja sitten kuunnelkaa, mikä pääsyvaatimus on. Tämmöinen kirkon pappi, joka vihitää, että se voidaan vihkiä, niin sen pitää suorittaa yliopistossa sellainen teologinen tutkinto, jonka piispain kokous on hyväksynyt pappisviran kelpoisuusvaatimukseksi. Mitään tällaista ei ole missään niin kuin Raamatussa. Tämä on kaikki kirkkojärjestyksen, tämä on kaikki niin kuin kirkkolaki ja tämä on kaikki ihmisten perinteitä. Täällä ei ole mitään tekemistä Raamatun kanssa ja kohta me katsotaan, me ei saa taas mitenkään tukea tätä, koska tämä on väärennös, jonka tarkoitus on johtaa ihmisiä harhaan. Koska kaikki, mikä ei perustu Raamattuun, on valhetta ja se vie aina väärään suuntaan. Ilmestyskirja 1 sanotaan Jeesukselta Kristukselta. Ja sitten sanotaan näin, että Jeesus Kristus, niin hän on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. Ja sitten sanotaan, kun hän on päästänyt synneistämme meidät verellänsä, niin hän on tehnyt meidät kuningaskunnaksi, papeiksi Jumalalle ja Isälleen. Elikkä me nähdään se kohta, että uuden liiton pappeuteen uudessa synnytään ylhäältä. Uuden liiton pappeuteen ei ketään vihitä. Kukaan ihminen ei vihi toista papiksi, vaan Jumala uudessa synnyttää ja tekee papeiksi kaikki uskovat Jeesuksen veren kautta ja sovitustyön kautta. Se on tässä sanottu selvästi, se tulee esille lisää. Ja sitten tässä puhutaan Jeesuksesta, joka on tullut teurastetuksi, joka kuoli meidän syntiemme tähden. Ja tässä sanotaan, että olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja kansanheimoista. Ajattele sitä, että Jeesus on verellänsä ostanut ihmiset kaikista sukukunnista, eli ne, jotka on tehnyt parannuksen, tunnustanut syntinsä, uskonut Herraa Jeesukseen, niin kaikista sukukunnista, kielistä, kansoista, kansanheimoista on tullut ihmisiä sisälle. Jumalan valtakunta on saanut pelastuksen Jeesuksen veren kautta. Ja sitten Jumala on tehnyt heidät meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi, eli Herra Jeesus on tehnyt heidät meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi ja papeiksi. Eli Jeesus on tehnyt meidät papeiksi
ja tämä on erikoinen asia, kuuntele tarkkaa. Vanhassa liitossa pappeuteen pääsivät ja kelpasivat vaan miehet, mutta uuden liiton pappeus, kuninkaallinen pappeus, mitä nyt katsotaan kohta, niin tämäkin Raamatun sana osoittaa, että kaikki uskovaiset miehet ja naiset on kuninkaallista papistoa. Ja kohta me nähdään, mikä on heidän tehtävä. Uuden liiton papistolla on tietty tehtävä, johon on kaikki kutsuttu, sisaret ja veljet Kristuksessa. Ja se on niin kuin uudessa syntymisen kautta. Ja sitten se tulee, 1 Pietari 2.9. Me olemme valittu suku kuninkaallinen papisto, veljet ja sisaret Herrassa Jeesuksessa, jotka Jumala on pelastanut. Me olemme kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeellisen valkeuteensa. Eli uuden liiton kuninkaallisten papiston meidän tehtävä jokaisen on rukoilla, että ihmiset pelastuu. Ja sitten kun Jumala vaikuttaa ja opettaa meitä ja harjaannuttaa, niin me voidaan todistaa, me voidaan julistaa, me voidaan kertoa pelastusta ihmisille Jeesuksen veren kautta ja syntien anteeksiantamusta Jeesuksen veren kautta. Se on meidän kaikkien tehtävä. Me kaikki saadaan tehdä sitä. Joku voi olla sitten siinä armoitettu evankelistana, joku on sitten todistajana ja toiset saa olla todistaja, mutta kaikille se kuuluu se tehtävä jollakin tavalla. Ja siitä ei kannata ottaa painetta. Jumala sitten armahtaa ja auttaa ja vahvistaa meitä, kun me ymmärrämme tämän, että se on meidän kutsumuksemme. Ja sitten me sanomme, että armaa ja auta minua, niin me alamme oppimaan olemaan Jeesuksen todistajia. Me julistetaan ja kerrotaan, todistetaan ja me rukoillaan ihmisten puolesta. Ja se on Uuden liiton papiston tehtävä. Ja sitten tässä sanotaan 1 Pietari 1.23. Te olette uudessa syntyneet, että katoavasta vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Eli tähän uuden liiton pappeuteen, kuninkaalliseen pappeuteen, niin siihen tullaan sisälle uudessa syntymisen kautta. Kukaan ihminen ei vihki toista papiksi, ei ole mitään papiksi vihkimistä. Se on valheellinen, väärä opetus, uskonnollinen perinne, jolla ei ole mitään virkaa eikä mitään tekemistä Jumalalle. Se vääristää koko Jumalan niin kuin pappeuden ja sen takia Jumala ei halua, että me tuetaan ihmisten virkapappeutta. On se sitten Luterisen kirkon virkapappeutta, vihkimispappeutta tai jonkun vapaan suuntien. Me uskovina ei saataisi tukea sitä, koska Jumalalla on vain tämä yksi pappeus, joka käytetään uudessa syntymisen kautta. Ja sitten tässä sanotaan näin, että meidän tulee rakentua elevinä kivinä hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistuksi, uhraamaan hengellisiä uhreja, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Mitkä on ne hengelliset uhrit? Se on se, että kun me alettiin tuossa alussa, on se, että sä elät pyhityselämää sen mukaan, kun Jumala vaikuttaa tahtomista tekemistä, että sä oot uskossa saanut kasvaa ja sä uskot totuuteen. Se on se hengellinen uhri. Me elämme uhrautuvaa rakkautta, me palvelemme Jumalaa, me uhraamme oman elämämme, me lähdemme pois synnistä jumalattomuudesta. Me uhraamme oman elämämme hengelliseen Jumalan palvelukseen ja saamme siinä sitten Jumalan armosta kasvaa. Sitten se on mielenkiintoista. Meitä muistutetaan tärkeästä asiasta, kun me saamme kasvaa pyhityselämässä ja uskossa totuuteen, joka on sitä hengellisten uhrien uhraamista. Niin kattokaa, mitä Raamattu sanoo. Tämä on Jeesuksen Kristuksen kautta Jumalalle mieluista. Eli se, että me tehdään uskon tekoja, niin Jumala vaikuttaa tahtomisen ja tekemisen pyhässä hengessä meissä. Ja sen Jeesuksen Kristuksen veren ja sovitustyön kautta, ja kun Jumala vaikuttaa tahtomisen tekemiseen, Jumala vaikuttaa meissä Jeesuksen uskoa, ja me saadaan uskoa samalla tavalla kuin Jeesus, hän oli kuulijainen isälle ja teki isän tahdon, niin kaikki on Jeesuksen Kristuksen ja hänen verensä kautta Jumalalle mieluista. Ja tämä muistutetaan sen takia, että me ei lähetä elämään pyhityselämään väärällä tavalla, että me pyritään ansaitsemaan sillä jotakin. Me ei voida ansaita mitään koskaan. Kaikki ansiot on aina Jeesuksella ja meidän pitää ymmärtää se. Silloin kun me lähdetään etsimään ansioita ja ottaa kunniaa, niin silloin aina, tiedätkö, Jumalan henki sammuu
ja sitten ihminen uskonnollistuu ja maallistuu enemmän ja enemmän. Ja mennään tästä eteenpäin. Nytten me käytiin läpi vähän Luterisen kirkon pappeja, ja niitähän Helsingin teologisessa tiedekunnassa sitten tulee, että ketkä siellä opiskelee, niistä tulee sitten Luterisen kirkon pappeja. Niin tämmöinen katolilainen Emil Antoni, joka on opiskellut täällä Helsingin teologisessa tiedekunnassa, ja mullahan on tietty niin kuin kontakti Emil Antoniin. Me käytiin aikoinaan Emil Antonin kanssa debattia, me kirjoitettiin toisillemme, ja sitten vastattiin, niin kuin, ja se netistä löytää niin kuin sen keskustelun. Mutta tämä katolilainen Emil Antoni, hän on katolilaisen uskonnon opettaja. On opettanut alakoulussa ja lukiossa. Hän on teologian tohtori. Ja hän kertoo seuraavasti Helsingin teologisesta tiedekunnasta. Ja aikoinaan useita vuosia sitten mä sain käsiini tämän, mitä hän on kirjoittanut. Ja mä lähetin tämän Emil Antonin hänen nimellään, että hän on tällaisen sanonut, Helsingin teologiseen tiedekuntaa kaikille, kenen sähköpostiosoitteet oli siellä, jotka työskentelee siellä. Ja lähetin tämän ja kysyin tämän tekstin, että onko tämä oikein, onko Helsingin teologinen tiedekunta tällainen, mitä Emil Anton sanoo. Niin kaikki sanoo ilman poikkeuksia. Emil Anton kertoo sen, millainen Helsingin teologinen tiedekunta on. Ja kattokaas nyt, minkälainen Helsingin teologinen tiedekunta oikeasti on. Hän sanoo näin, että tämä asia on jatkuvasti monille ulkopuolisille epäselvä. Niin tämä Helsingin teologinen tiedekunta, niin siellä opetettava teologia on itse ymmärrykseltään tieteellistä tutkimusta, jossa tutkitaan kristinuskoa ilmiönä. Se ei siis ole opetusta Jumalasta, hänen tahdostaan ja sanastaan. Te näette nyt, että kun näitä luterilaisia pappeja valmistuu, johon siellä sitten opiskelee, niin heille ei opeteta Raamattua Jumalan sanana, ei Jumalan tahdosta ja hänen sanastaan. Tutkimuskohteena ovat tekstit, eri ajattelijoiden näkemykset, historialliset tapahtumat, ei yliluonnollinen todellisuus itsessään. Ja Raamattuhan ei ole mitään muuta kuin se kertoo yliluonnollisesta Jumalasta hänen ihmeistään. Kuinka hän, Jumala, tulee ihmiseksi Jeesuksessa ja kuinka hän sovittaa meidän syntimme, kuinka Jumala on tehnyt ihmeitelman määrää, niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten kuunnelkaa, mitä tässä sanotaan. Koska tällainen on Helsingin teologinen tiedekunta, niin näin ollen ateisti voi aivan hyvin tehdä teologista tutkimusta. Itse asiassa osa niistä on täysin ateisteja, niillä ei ole pihaustakaan edes uskonnollisuudesta. Siellä. Ja sitten tällainen sananmukaisesti jumalaton teologia tuli mahdolliseksi valistuksen jälkeen, kun järki nostettiin totuuden kriteeriksi uskon tilalle ja sitä vastaan. Helsingin teologinen tiedekunta opettaa uskoa ja tuo esille, että ihmisen järki on totuuden kriteeri ja Jumalan sana. Ja tämä ihmisen järki, se on syrjäyttänyt, se on tullut uskon tilalle ja se on vastaan sitä Raamatun sanan totuutta ja uskoa, tämä ihmisen järki. Niin siinä sanotaan, jos sä haluat lukea sen, mitä siinä oikeasti sanotaan. Ja sitten, nyt Raamattua voitiin tutkia ihmisten näkemyksinä ja kokemuksina, ei Jumalan ilmoituksena. Ja siinä havaittavat virheet ja ristiriidat voitiin tunnustaa todellisiksi virheiksi ja ristiriidoiksi. Jumalan sanassahan ei ole virheitä eikä ristiriitoja. Me tiedämme, että se on kokonansa, Jumalan sana on kokonansa totuus. Mutta tällainen on niin kuin Helsingin teologinen tiedekunta, joka valmistaa myös tänne Suomeen sitten näitä pappeja. Ja he saa tällaisen koulutuksen. Täysin niin kuin viedään poispäin niin kuin siitä, mitä Raamattu puhuu. Täysin viedään toiseen suuntaan. Ja kattokaa, mitä sitten tässä sanotaan. Luterisen kirkon sanastoa piispasta. Piispa on hiippakuntassa seurakuntien ja pappien ylinkaitsija. Tällaista Raamattu ei ole koskaan opettanut, eikä opeta, eikä tuo opettamaan. Piispuus edustaa kirkon yhtenäisyyttä. Piispan tehtävänä on pitää hänelle uskottu lauma koossa ja vaalia kirkon ykseyttä. Erikoinen asia, tiedätkö minkä takia?
Suomessa on erilaisia kirkkoja ja kirkkokuntien herätysliikkeitä, niin tiedätkö mitä? Luterisen kirkon sisällä on kaikkein eniten hajaannusta, monimuotoisuutta, erilaisia toisiaan vastaan olevia kirkon herätysliikkeitä. Niitä on paljon siellä. Jos lähdettäisiin luettelemaan, niitä on tosi paljon. Missään muussa kirkkokunnassa, uskon suunnassa Suomessa on niin iso hajaannus sen kirkkokunnan seinien sisällä kuin luterisessa kirkossa. Mikään tosta ei ole niin kuin toteutunut. On uskonnollisia korulauseita, mutta se menee täysin niin kuin maailmaan ja uskonnollisuuteen. Ja sitten kattokaa, mitä tässä sanotaan. Että piispan nyt kuuluu valvoa, että Jumalan sanaa saarnataan kirkon tunnustuksen mukaan. Sakramentit jaetaan oikein. Jumalan palvelukset toimitetaan määräystä ja kirkon tradition mukaisesti. Piispalla on laajimmat hengelliset valtuudet hiippakunnassaan. Esimerkiksi oikeus vihkiä papiksi. Mitään tällaista kuin kirkon traditio ei ole olemassa. Ja kohta me katsotaan, että ei olisi kirkkoakaan Raamatussa olemassa. Kirkko on vaan ihmisten uskonnollinen niin kuin keksintö, mutta ei Raamatun totuus. Ja kirkon traditiolla on mitään niin kuin merkitystä Jumalalle, eikä kenellekään, joka rakastaa totuutta Jumalan armosta. Ei pitäisi olla mitään tekemistä kirkon traditiolla meidän sydämessämme, koska se ei ole totuutta. Se on valhetta, kun se ei ole Jumalan sanan totuutta. Piispa on virkansa puolesta tuomiokapitulin puheenjohtaja sekä piispainkokouksen ja kirkolliskokouksen jäsen. Piispa suorittaa seurakunnissa piispan tarkastuksia, vihkii papit, lehtorit, asettaa vakinaiset papit virkoihinsa sekä vihkii kirkot ja kappelit. Mitään kirkon piispaa ei ole olemassakaan Raamatussa eikä mitään tällaisia vihkimyksiä. Ja sitten mennään arkkipiispaan. Arkkipiispa on merkittävän alueen piispa tai jossakin tapauksessa johtava piispa. Mitään arkkipiispaa ei ole olemassa Raamatussa, mitään piispaa, kirkon piispaa ei ole olemassa Raamatussa, eikä mitään johtavaa kirkon piispaa. Ja sitten he sanoo, että tämä on arkkiepiskooppos. Arkki tarkoittaa tämmöistä johtavaa niin kuin päätä. Ja sitten Lutherstakin, no mennään tuosta eteenpäin. Katsotaan, noin nyt on tuommoista. Arkkipiispa toimii myös kirkon yhteisten elinten, kuten kirkolliskokouksen, piispan kokouksen ja kirkkohallituksen puheenjohtajana. Raamatussa ei ole mitään kirkolliskokouksia, ei mitään piispan kokouksia, ei mitään kirkkohallituksia ja sitten niiden puheenjohtajia. Kaikki on ihmisten sepitelmiä keksimiä asioita. Niillä ei ole mitään tekemistä Raamatun totuuden kanssa. Ja sitten arkkipiispa ei ole muiden piispojen esimies, vaan hän on piispakunnassaan ensimmäinen vertaistensa joukossa. Latinan primus inter pares. Ja tällaista Raamatussa ei ole. Mutta sitten mä otin tähän esille, laitoin tuohon tekstin, mä luen sen. Raamatussa ei ole toiminnanjohtajaa. Ei kirkkokunnan uskon suunnan toiminnanjohtajaa. Ei kirkkokunnan johtajaa, ei johtavaa pastoria. Ne on kaikki epäraamatullisia titteleitä ja ne on epäraamatullisia tapoja toimia uskovien yhteydessä seurakunnassa. Eli meillä ei saa olla mitään toiminnanjohtajia, meillä ei saa olla kirkkokunnanjohtajia, meillä ei voi olla johtavia pastoreita, koska ne ei ole Raamatun opetuksia. Silloin kun ne ei ole Raamatun opetuksia, ne ei ole Jumalan sanan totuudessa nousseessa, niin ne alkaa viemään asioita väärään suuntaan. Asiat ei mene sillä tavalla kuin pitäisi mennä. Ja sitten katsotaan tästä mielenkiintoinen uutinen. Tässä on ristinvoiton uutinen 2021, en muista nyt sitä päivämäärää, mutta kumminkin. Pastori Helena Korhonen Suomen helluntaikirkon johtajaksi, ensimmäinen nainen johtajaksi. Hän oli nyt vuoden siitä ja onko tämä Kauko Uusila, mikä tuossa lukee, onko hän nytten uusi. Eli Helena Korhonen oli yhden vuoden Suomen helluntaikirkon johtaja. Pastori, naispastori Helena Korhonen. Tämä edustaa ja kertoo meille vapaissa suunnissa helluntaikirkossa, ei oteta muita nyt, helluntaikirkossa luopumusta pois Jumalan sanan totuudesta. Että on yleensäkään joku kirkon johtaja, koko kirkokunnan johtaja ja sitten vielä nainen. Naisissa ei ole mitään vikaa, ne on Jumalan luomia, ihania ihmisiä. Ja yhtä rakkaita kuin me veljet, ja naisissa ei ole mitään vikaa, mutta mies on Jumala on asettanut miehet ja naiset erilaisia tehtäviä koskien tätä johtajuutta, mutta sitten myös on samanlaisiakin tehtäviä seurakunnassa. Ja katsotaan, kun mennään eteenpäin. No mä sanon tästä vielä,
Et samalla tavalla myös näissä vapaissa suunnissa, myös vapaakirkossa. Mulla ei ole ketään vastaan helluntalaisia eikä vapaakirkollisia, mutta vapaakirkkoonkin on tullut naispastorit. Ja helluntaikirkossa on, ja helluntaikirkon siellä sisällä on näitä naispastoreita. Ja Raamatussa ei voi olla sellaista, että nainen on seurakunnassa johtajana, vanhimpina, paimenina. Se ei ole Raamatun opetus, se on ihmisen kapina Jumalaa vastaan. Jumala päättää itse niin kuin, ja tekee eri tavalla kuin ihminen. Katsotaan Raamatusta, tämä on todella mielenkiintoinen, mitä Raamattu sanoo. Apostolien teot 20. Puhutaan Paavalista, Miletosta hän lähetti sanan Efesoon, kutsui tykönsä seurakunnan vanhimmat. Ja tämä on presbyteros, vanhimmat. Eli Efeson seurakunnan vanhimmat. Ja sitten tässä puhutaan heille paljon. Ja tuossa vielä näkyy kreikan kielellä se, että siellä on presbyteros ja ekleesia seurakunta. Seurakunnan vanhimmat. Ja sitten tässä puhutaan seurakunnan vanhimille. Ja sitten tässä on mielenkiintoinen jakeessa 28, puhutaan edelleen näistä vanhimmista. Presbyteros sanotaan näin, että ottakaa itsestänne vaaria kaikesta laumasta, johon pyhä henki on teidät pannut kaitsijoksi. Episkooppos, perusmuoto episkooppos. Tämä kaitsijoksi sana, tästä tulee piispa käsite, episkooppos. Mutta mehän nähdään, että episkooppos, kaitsijat, vanhimmat on yksi ja sama palvelutehtävä. Ja se on ryhmä miehiä. Ja sitten tässä on poimainoo, paimentamaan, eli paimenet. Paimenet, kaitsijat, vanhimmat, veljet seurakunnassa on yksi ja sama palvelutehtävä. Ja sitten Jeesus on omalla verellään itselle ansainnut seurakunnan. Me katsotaan sitä kohta vielä vähän tarkemmin. Ja sitten Paavali sanoo näin, että minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka väärää puhetta puhuvat vetääkseen opetuslapset mukaansa. Se oli joku historia tietää, että 110 jälkeen Kristuksen syntymän, niin sitten Antiokiassa syntyi tällainen niin kuin oppi, että yksi mies sanoi, että hän on seurakunnan piispa, hän on yläpuolella muiden vanhimpien. Se hyväksyttiin, epäraamatullinen asia, se hyväksyttiin. Ja tiedätkö mitä? Hyvin pian tapahtui, että tämä sama heppu päätti ja ilmoitti, että hän ei ole vain tämän paikkakunnan piispa ja vanhimpien yläpuolella, vaan hän on koko tämän maakunnan piispa ja kaikkien esimies. Ja kaikkien pitää olla hänen alapuolellaan. Ja sitten sieltä se lähti ja se aikanaan meni sitten katoliseen kirkkoon. Ja katolinen kirkko vielä jalosti sitä valhetta väärää suuntaan voimakkaammin. Ja sitten se on tullut luterseen kirkkoon ja niin kuin sillä tavalla. Ja nytten tämä koko raamatullinen pappeus. Niin nämä julmat sudet, jotka ei laumaa säästä, niin siellä on tapahtunut paljon epäraamatullisuutta, mutta koko pappeus, mitä Raamattu opettaa, on vääristetty. Ja se on tehty sillä tavalla, luterilainen kirkko on tuonut sitä esille historian kautta, että nämä, jotka saa tämän papin kirkon vihkimyksen, niin vain ne voi viedä ihmiset oikeaan Raamatun totuuteen, vaikka näin ei ole. Ja sitten, jolla ei ole sitä vihkimistä, niin sen kuulemma eksyy ja harhautuu. Mutta se ei ole tietenkään totta. Mutta kattokaa sitten, mitä Raamattu sanoo. Tiitus 1, apostoli Paavali puhuu Tiitukselle, että hän jätti hänet Kreettaan sitä varten, että järjestäisit jäljelle näitä asiat ja asettaisit, niin kuin sinulle määräsin, joka kaupunkiin vanhimmat presbyteerot, jotka on paimenia, jotka on kaitsijoita, jotka on vanhimpia. Ja nyt tulee merkittävä asia. Jumalan sana sanoo, että paikkakunnalle, kaupunkiin, aluepaikkakunta, ne vanhimmat on koko sen paikkakunnan, tiedätkö, niin kuin koko seurakunnan vanhimpia. Raamattu ei opeta, että uskovat lahkoutuu erilaisiksi kirkkokunniksi ja niillä on omat vanhimmat. Raamattu ei opeta sitä. Me ollaan tehty se, mutta Jumala ennallistaa ja me mennään tähän takaisin, että Jumala voitelee hänen asettamat vanhimmat ja sitten koko ne vanhimmat paimenet, niin he saa Jumalan armosta sitten johtaa, paimentaa ja varustaa ja antaa sitten seurakunnan niin kuin sitten palvella. Niin koko kaupunki, se koko paikkakunta,
Ne on annettu yhdelle paikkakunnalle, ei jollekin tietylle ryhmälle, joka erottautuu toisista. Ja tätä sä et näe, eikä tämä vielä toteudu, mutta kaikki tulee kumminkin palautumaan, toteutumaan, niin kuin Raamattu opettaa. Jumala ei jää häviölle. Jumala aloitti sen työn, asetti sen, ja hän päättää sen niin kuin hän on sen aloittanut. Vaikka me ei uskota siihen, ja vaikka me sanotaan, että se on mahdotonta, niin Jumala sen tekee. No, sen takia, kun se on Jumalan työ. Me saamme vaan katsella, oho, sehän tapahtui sittenkin. Ja minkälaisia nämä vanhimmat sitten on, kaitsijat, paimenet? Hän on yhden vaimon mies. Miehiä, ei naisia. Tämä on Raamatun opetus. Ja nyt Jumala ei syrji naisia. Hän arvostaa naisia tosi paljon. Meidän miestenkin tulisi arvostaa samalla arvostuksella. Jumalahan sanoo näin, että naisen tulee olla alamainen miehelle. Mutta sitten miehelle, mutta sitten Raamattu sanoo vielä voimakkaammin, mutta miehen tulee rakastaa vaimoaan samalla tavalla niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa, joka antoi itsensä sen seurakunnan edestä. Ja tässä on tämä, niin kuin, että vaikka Raamattu opettaa, että vanhimmat, kaitsijat, paimenet on miehiä, niin se ei ole, naiset ei ole semmoisessa alisteisessa asemassa, vaan he on miesten, omien aviomiesten rakkauden kohteena, ja sitten koko seurakunnan veljet kunnioittaa sisaria Jumalan luomina. Meillä on sama armo pelastuksessa, meillä on sama armo Jumalan lapseudessa. Siinä ei ole mitään erotusta, mutta palvelutehtävissä ja johtajuudessa on se erotus. Ja sitten mennään niin kuin eteenpäin. Ja sitten 1 Timoteus 2. Tässä puhutaan nytten mielenkiintoinen asia. Koska tänä päivänä on se opetus, että nainen voi opettaa, ja tämä opettaminen liitetään nyt johtamiseen. Raamattuhan sanoo, että nainen voi opettaa, vanhempi nainen voi opettaa niin kuin nuorempaa naista sillä tavalla. Mutta tässä puhutaan nyt semmoisesta opettamisesta, joka liitetään seurakunnan johtamiseen, että ne on kaitsijoita, paimenia ja vanhimpia. Tämä käsittelee sitä, tämä jaejakso. Ja mennään tästä niin kuin eteenpäin. Tässä puhutaan naiset, kun jotkut sanoo, että tässä puhutaan vaimoista. Ja sillä tavalla he niin kuin haluaa kiertää sen, mitä tässä sanotaan. Mutta tässä puhutaan koko aika naisista. 9 naiset ovat säädyllisessä asussa. No miestenkin tulee olla. Ja elää kaikki säädyllisesti meidän ja siveästi. Niin kuin sopii naisille, jotka tunnustautuvat Jumalaa pelkääviksi. Meidän veljenkin pitää tietenkin olla. Ja sitten, kun tässä puhutaan naisista monikossa, niin monissa käännöksissä tämän jälkeen, jakeessa 11 lukee vaimon, mutta se voidaan kääntää vaimo, tai se voidaan kääntää nais, mutta tässä jakeessa on selkeästi se ulottuvuus, että puhutaan naisista. Ja sitten tulee se tosi voimakas opetus. Naisen tulee oppia hiljaisuudessa kaikissa alistuvana. Ja mä sanon tähän nyt etukäteen, tämä ei tarkoita sitä, että naisen tulee olla hiljaa, vaan kattokaa mitä tämä tarkoittaa. Sitä en salli, ja Paavali puhui pyhässä hengessä eikä omiin mielipiteet. Sitä en salli, että nainen opettaa, enkä sitä, että hän vallitsee, johtaa miestä, tarkoittaa tuo vallitsemissana. Hallitsee, johtaa miestä. Tässä ei puhuta mistään avioliitosta, miehen ja naisen suhteesta. Tässä puhutaan seurakunnasta ja seurakunnan johtamisesta. Ja tässä sanotaan selkeästi, että nainen ei voi opettaa olleen seurakunnan kaitsija, paimen, johtaja, vanhimpana mukana siellä. Ja sitten, kun jos me ymmärretään Raamattua, kun Raamattu muuten sanoo, että siellä oli Filippuksen tyttäret, jotka profetoi, ja sitten sanotaan, että se koko seurakunnan pitää vuorovaikutteisesti rakentua, niin naisen ei tarvitse olla hiljaa seurakunnassa. Ei, kun nainen tulee seurakuntaan ja me kokoonnutaan, niin ei laiteta naisten suuta kiinni, että he ei saa sanoa mitään. Nyt pitää ymmärtää, että tämä Raamatun kohta opettaa hiljaisuutta, pois erottautumista johtamisesta, mutta muuten naisella on oikeus puhua ja palvella seurakunnassa. Tämä puhuu koko aika seurakunnan johtamisesta, että nainen ei voi siinä palvella eikä toimia. Ja sitten kun tuossa sanotaan kaikessa alistuvana, niin tiedätkö mitä?
Se on hypatake-sana, joka tarkoittaa kuuliaisuutta ja alistumista. Ja nyt kun tässä puhutaan kuuliaisuudesta ja alistumisesta, niin tiedätkö mitä se tarkoittaa? Tutkija koettele. Se tarkoittaa Jumalan järjestykselle, että sä oot kuuliainen Jumalan järjestykselle. Miesten tulee ottaa vastuu seurakunnasta eikä mennä naisten selän taakse, niin kuin välillä tapahtuu. Miesten tulee ottaa se johtajuus ja asettautuu siihen ja tietenkin se tulee tulla Jumalalta. Ja naisten tulee antaa se ja ymmärtää, että Jumala on valinnut veljet johtajaksi ja se on tuulinen paikka ja se on sellainen, se on semmoinen niin kuin sylkykupin paikka ja sielunvihollinen vihaa ja hyökkää kaikkein eniten seurakunnan johtajia vastaan. Koska jos johtajat lankeaa, jos johtajat menee harhaan, niin se lauma menee. Sen takia se on erittäin epämiellyttävä paikka. Nainen on herkempi ja Jumala on halunnut sen säästää naiselta. Ja naisella on muita arvokkaita, tärkeitä tehtäviä. Nyt kun me nähdään tämä sana tälleen, niin meidän tulee ymmärtää meidän miesten uskovien veljen, että naisilla on tosi tärkeä asema seurakunnassa ja perheessä puolisoina. Ja ymmärtää se, vielä korostan sitä, että tämä hiljaisuus tässä tarkoittaa, että nainen ei voi johtaa, mutta muuten hän voi palvella. Se selkeästi tulee tästä esille, jos me ymmärretään hengellisesti tämä oikein, mitä tässä sanotaan. Ja sitten tänä päivänä hän nyt ollaan menty siihen luopumukseen, että naiset voi johtaa seurakuntaa olla mukana. Ja sitten on tämmöinen johtava pastori, on kirkkokunnan johtaja, on toiminnanjohtaja. Ne on kaikki epäraamatullisia asioita. Ja aina se, joka ei ole totuudessa syntynyt, niin vaikka se on kuinka kaunis, me nähdään se tarpeellisena, niin se ennemmin tai myöhemmin se aina vie ihmisen pois siitä, mitä Raamatun totuus sanoo. Koska vain totuus voi kulkea kohti totuutta. Ei perinne tai väärä opetus tai väärä asetus. Ei se mene totuutta kohti. Se voi näyttää meistä, mutta ei se mene. Ja me tässä lopunassa nähdään se, että nämä kirkkokunnat ja uskon suunnat ja niiden ulkopuolella on tämmöinen järjestelmä. Ja heillä on tämmöiset johtajat ja johtavat pastorit ja kirkkokunnan johtajat. He valitsee maailman. He on valinnut jo maailman johtamistavan. Ei kuulu tämmöinen herrona hallitseminen seurakuntaa. He on valinnut sen ja he menee pitemmälle. He valitsee koko ajan enemmän maailmaa ja uskonnollisuutta. Menee koko ajan poispäin Jumalasta. Ja me tullaan näkemään sitä. Ja sitten tässä on kirjoittanut seurakunta tai kirkko. Joku sanoo, että onko sillä merkitystä. Jumalalla on tosi paljon merkitystä sanoilla ja käsitteillä. Raamattu ei ole koskaan puhunut kirkosta, Raamattu ei tule koskaan puhumaan kirkosta, Jumalalla ei ole mitään kirkkoa, ihmisillä on perinteenä, traditiona kirkko, mutta Jumalalla ei ole. Seurakunta on seurakunta ja kattokaa apostolien teot 2.47. Tässä sanotaan näin, että Herra lisäsi seurakuntaan, ekleesia, joka päivä niitä, jotka pelastuivat. Tässä on se, että miten sinä tulet seurakuntaan sisälle. Seurakuntaan sisälle tulemiseen ei ole mitään muuta tapaa. Sä pelastut Jumalan armosta, sä uudessa synnyt, saat Jumalan hengen. Sinut Jumalan hengessä asetetaan. Jumala itse lisää sut seurakuntaa. Hän kirjoittaa sinun nimesi elämänkirjaan. Ei ole mitään muuta liittymistä. Ja tämä kaikki palautuu. Ja tämä kaikki kun palautuu oikein, niin se, kun me ymmärretään, mitä Raamattu opettaa, se helpottaa meitä palaamaan takaisin Jumalan järjestykseen. Me ymmärretään yksinkertainen asia. Mehän ollaan jo, että me ei voida liittyä seurakuntaan, kun sinne synnytään. Kukaan ei voi liittyä seurakuntaan, Jumalan seurakuntaan, kun sinne synnytään. Me voidaan tulla paikalle ja kokoontua uskovina yhteen, mutta kukaan ei voi millään paperijäsenellä millään liittyä seurakuntaa, Jumalan seurakuntaa. Ihmisten uskon suuntaa voi kyllä liittyä, mutta Jumalan seurakuntaa ei kukaan voi liittyä, eikä kukaan ihminen voi liittää. Herra sen itse tekee. Sen takia siellä elämänkirjassa ei ole yhtään virheitä. Ihmisten uskon suuntien, kirkkokuntien, niiden ulkopuolella olevissa tällaisissa paperijäsenöissä siellä on paljon virheitä. Ja tämä on Toivo Koilon suuri ilosanoma. Jos sä joskus saat kirpputorilta, niitä ei mistään muualta välttämättä enää saa. Jos sä joskus näet huonokuntoisenkin, niin ota se. Hyökkää kimppuun heti ja otat sen oikein sylissä, pidät ja viet sen kotiin.
Se on kallisarvoinen aarre. Se on Uuden testamentin ehkä yksi niin kuin tarkimpia suomenkielisiä Uuden testamentin niin kuin tekstilaitoksia, missä on niin kuin tämä Jumalan sana kirjoitettuna. Toivo Koilo on tehnyt suuren työn tuossa. Ja sitten se on vielä hyvin tämmöinen nykykielelle käännetty. Et erittäin hyvä käännös. Jos jostakin näet sen, niin ota heti itsellesi sen. Se löytyy netistä myös. No netistä, hyvä kun sanoit. Joo, hyvä. Biblia. Netistä, joo. Biblia, joku Biblia-sivu, niin se, tämä Toivo Koilon suuri ilosanoma löytyy netistä. Sä voit käydä sitä siellä lukemassa. Ja sitten, se on joku 70-luku. Ja sitten tässä sanotaan näin, että 1 Korintolain 12.13. Olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi. Otetaan se tuohon näkyville. Näettekö? Herra lisää seurakuntaan. Ja siinä se on hän, kun me tulemme Jumalan armosta uskoon, pelastumme, tunnustamme syntimme, uskomme Jeesuksen Herraksi, niin Jumala antaa meille Pyhän Hengen sinetin sydämeemme. Tulee asumaan meihin. Meistä tulee Jumalan lapsia ja saamme Jumalan hengen. Siinä meidät uudessa syntymässä kastetaan seurakuntaan, liitetään seurakuntaan. Jumala itse sen tekee. Ei ole mitään muuta liittymistä seurakuntaa. Se on synnytään uudesti ylhäältä sinne. Sitten on tämmöinen mielenkiintoinen kaveri kuin Väksiön tuomiorovasti, joka on tämmöinen teologian tohtori Gustav Adolf Danell. Hän käsittelee kirkkosanaa tällaisessa teoksessa kuin Vård alla helikaste tro. 1966, niin semmoinen avoimen rehellinen tapa. Tässä sanotaan näin, että tuskin missään muussa kysymyksessä on valoa niin suuri epävarmuus ja epäselvyys kuin tässä. Se koskee jo sanan alkuperää. Tavallinen käsitys on nykyään, että sana kirkko olisi peräisin kreikan kielen adjektiivista kyriaakkoon tai kyriaakke. Kyriaakkon kyriakke tarkoittaa Herran omaa, Herran ehtoollisessa ja sitten Herran päivässä käytetään kyriakke-sanaa, eli kuvaa sitä, joku on niin kuin Herran. Ja jotkut opettaa, että tämä kyriaakkon kyriaakke tarkoittaa seurakuntaa, se tulee sitten Uuden testamentin tekstistä seurakuntasanana, mutta ekleesia on se sana. Me ollaan se nähty useammassa, jos olet katsonut, jos siellä lukee ekleesia. Kyriaakkon tarkoittaa Herran, Herran omaa. Ja sitten Jumala sanoo, että me olemme ekleesia, uloskutsutut seurakunta. Ja sitten tässä sanotaan tämä kaveri, että tämä etymologinen selitys, niin asiantuntijat ei pidä sitä mahdollisena. Ja ne uskoo, että keltin sanasta kyrk tulisi sitten germaanisiin maihin tämmöinen niin kuin, sana. Ja romaanisessa kielissä on sitä vastoin säilynyt kreikan kielen Uudessa testamentissa esiintyvä sana ekleesia. On tuskin mahdollista, että kreikan kyriakon olisi aivan kuin siirtynyt suoraan germaanisiin kieliin, noin romaanisten kielten. On se miten tahansa, niin silti ekleesia tarkoittaa seurakuntaa, kyriakon ei. Ja sitten mennään eteenpäin. Vanhassa testamentissa sä näet seurakunnasta, gahal, seurakunta, ihmisjoukko, kokoontuminen, kokoontua, gehilla, seurakunta, kokoontuminen, eda, seurakunta, kokoontuminen, todistaja, maghel, seurakuntajoukko. Ja sitten Uusi testamentti, yksi sana, ekleesia, seurakunta, uloskutsuttu joukko, kansankokous, ekleesia, tulee sanoista ek ja kalö, uloskutsuttu, uloskutsu, uloskutsutut. Elikkä kun Raamattu opettaa, että me ollaan seurakunta, niin me ollaan uloskutsuttu pois tästä synnin vallan olemasta maailmasta. Ja nyt me tässä maailmassa palvelemme elävää Jumalaa. Ja meidät on uloskutsuttu pois synnistä, jumalattomuudesta, uskonnollisena kaikesta, että me voimme palvella elävää Jumalaa. Ja sitten tulee tosi mielenkiintoinen asia, mikä tässä on tärkeä. Herran seurakunta. Mä otin vaan yhden kohdan. Kun tämä on niin osuva. Tässä sanotaan, että nämä kaitsijat, jotka ovat vanhimpia paimenia, mitä heidän tulee paimentaa? Herran seurakuntaa. Monessa kohtaa Raamattu sanoo Herran seurakunta, Jumalan seurakunta, koska seurakunta on Jumalan ja Herran. Ja nyt me ollaan Uuden liiton pelastushistoriassa ja Jeesus tässä sanotaan paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän viittaa Jeesukseen. Omalla verellänsä on itselle ansainnut. Jos me nimitämme ja ajattelemme, että seurakunta on meidän,
ja me perustamme seurakuntia, meidän seurakuntia, niin me ollaan pois totuudesta. Ei tarkoita sitä, etteikö Jumala voi siunata. Jumala siunaa kaikki ihmisiä kirkkokuntien, uskonsuuntien sisällä, ulkopuolella, aina sen verran, kun me uskotaan Jumalaa. Jumala ei koskaan siunaa ja toimi, jos meillä on perinteitä tai me eletään valheessa tai ei uskota totuuteen. Jumala vaan sitoutuu siihen, mikä on totuutta. On se sitten kirkkokunnan sisällä tai ulkopuolella. Mutta Jumala, tämä on Herran seurakunta, tämä on Jumalan seurakunta. Voiko ihminen olla röyhkeämpi? Moni on siinä niin kuin tämän systeemi ja kehityksen uhri, ettei ymmärrä sitä, että tämä on meidän seurakunta. Me ollaan perustettu. Jos me ymmärrettäisiin tämä, kuinka pyhä asia tämä on. Tämä Herran seurakunta. Se liittyy Jeesuksen vereen. Jeesuksen veren kautta uuden liiton seurakunta on Herran seurakunta. Kenelläkään ei ole oikeutta nimitellä sitä itselleen millään nimikkeellä, koska se on Herran seurakunta. Ja se on Jeesuksen veren tähden Herran seurakunta. Se on aika voimakkaasti sanonut. Minä kun ymmärsin tämän, niin mä en uskalla enää puhua mistään muusta kuin Jumalan seurakunnasta, Herran seurakunnasta. Mä en uskalla puhua ihmisten seurakunnista, että ne on meidän seurakuntia, kun ne ei ole. Se on Herran seurakunta ja se on Jeesuksen verellä ansaittu. Ja tämä tulee ennallistumaan. Jumala ennallistaa tämän, että seurakunta on Herran ja se on Jeesuksen verellä. Se on hyvin voimakkaasti sanottu. Ja sen pitäisi viedä meidät pienelle paikalle ja nöyrtymään. Seurakunta on sinun, se on Herran seurakunta. Se on Jeesuksen verellä ansaittu Herran seurakunta. Sitten tulee 1 Pietari 5.4. Te ylipaimenen ilmestyessä arkkipoimen saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Nyt puhutaan ylipaimenesta, ylimmäisestä papista, joka on Herra Jeesus, uuden liiton ylipaimen. Tarkoittaa sitä, että vanhinten kaitsijoiden paimenten yläpuolella on yksi henkilö, yksi Herra Jeesus Messias. Ja tarkoittaa sitä, että jos missä tahansa on vanhimmat johtoryhmä, millä nimellä se on, ja sen päälle siellä on sitten johtava pastori, niin hän on ylipaimenen paikalla, koska ei ole vanhimten paimenten yläpuolinen paikka, mikä siellä on, se joka on se johtava paimen. Se on ylipaimen Jeesus, hän johtaa. Ja hän ei jaa sitä johtajuutta kenellekään. Se kuuluu hänelle. Ja kuka menee vanhimpien yläpuolelle toiminnanjohtajana, kirkkokunnanjohtajana, johtavana pastorina, niin hän on mennyt Jeesuksen paikalle. Monet tietämättään, vilpittömästi, ei ymmärrä sitä. Mutta tämä tulee ennallistumaan voimakkaasti. Kukaan, joka ymmärtää Raamatun sanan totuutta, Jumalan armosta avaa, niin kukaan semmoinen ei mene ylipaimenen paikalle. Kukaan ei mene vanhimpien yläpuolelle millään titteleillä johtamaan. Ei kukaan, joka ymmärtää tämän Raamatun totuuden syvällisesti ja ymmärtää, että se on Herran seurakunta. Kukaan ei uskalla eikä voi mennä Jeesuksen paikalle. Nyt me nähdään, että minkä takia myös kirkkokunnat ja niiden ulkopuoliset liikkeet ja asiat niin on mennyt niin pitkälle luopumuksia väärään suuntaan. Jeesuksen paimenus seurakunnassa on syrjäytetty. On otettu sinne naisia, on otettu sinne kirkkokunnanjohtajia, on otettu johtavia pastoreita, on otettu arkkipiispoja, titteleitä. Ihminen on kunniankipeä. Ihminen on uskonnollisesti niin kunniankipeä kuin olla ja voi. Jos se antaa lihalle vähänkin valtaa, niin se haluaa jonkun hienon tittelin. Teologian maisteri, teologian tohtori. Me ollaan Jeesuksen palvelijoita, Jeesuksen todistajia. Itse asiassa se on suurinta, mitä sä voit saada. Se on suurin tehtävä maan päällä, olla Kristuksen palvelija, olla Kristuksen todistaja. Ja sitten otetaan ihan yksi kohta vaan tästä, mikä tulee ennallistumaan, koska nyt tulee tapahtumaan se, että tässä uskonnollisessa maailmassa, mä uskon, että tulee tiettyä herätystä tässä uskonnollisessa maailmassa, että monet siellä olevat herää tajumaan, että he on valheella opetettu ja he löytää todellisen totuuden uudistusyntyä ylhäältä, niin katsotaan sitä ihan lyhkäisesti. Matteus 28, 19, 20. Aina kiistelty paikka, mitä tässä sanotaan. Ja monet opettaja ymmärtää, että nyt pitää mennä ja tehdä
opetuslapsia kastamalla. Otetaan vauva syliin ja kastetaan se sitten Isän, Pojan, Pyhengen nimeen. Ja sitten on tehty opetuslapsi kastamalla. Mutta tässä Raamatun kohdassa ei sanota niin. Tässä sanotaan, menkää sisä tehkää, tehkää mateteuo kreikaksi. Kaikista kansoista opetuslapsia. Eli niiden kansojen sisältä niitä, jotka tulee uskoa, tekee parannuksen, muuttaa mielensä uskoa Jeesuksen. Niistä tulee opetuslapsia. Ja nämä opetuslapset sitten kastetaan. Ja tämä on Aapeli Saarisalon Uusi Testamentti. Kattokaa, mitä tuossa sanotaan. Ihan lyhkäinen se, kun kaikki asiat palautuu oikein alkuperäiseen. Kaikki, mikä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä. Kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Ihan lyhkäisesti käyn tätä läpi. Minkä takia kaikki apostolien tekojen kasteet, mitkä tapahtuu uskon jälkeen, miksi sä luet joka kerta, että Herran Jeesuksen nimessä nimeen heidät kastettiin? Kirjaimellisesti, miksi? Koska tämä Isän, Pojan, Pyhän nimeä on Isän, Pojan, Pyhän nimeä, se on kreikassa toi nimeen, se on yksikössä. Se on yksikkö, yhteen nimeen. Ja kaikki, minkä sä teet sanalla työllä, sä teet Herran Jeesuksen nimessä. Ja ne ymmärs sen, eli Isän ja Pojan ja Pyhengen nimi on Jeesuksen nimi. Ja otetaan ihan lyhkäisesti tästä, niin ihan lyhkäisesti yritetään, ettei pitkitetä. Jos sä otat Johannes 17, 11 ja 12 jakeen, niin Jeesus sanoo kaksi kertaa, että hän olen kirkastanut nimesi, sinun nimesi, jonka minulle annoit, minä olen kirkastanut. Jeesuksen nimi on Isän, Pojan, Pyhengen nimi. Siksi se on yksikkö. Ja siksi Raamattu sanoo, että kaikki, minkä teette Herran Jeesuksen nimessä, kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, niin se kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä. Ja sitten vielä kiitetään Isää Jumalaa Jeesuksen kautta. Nämä kaikki palautuu niin kuin ennalle ja takaisin alkuperäiseen. Tällä tavalla seurakunta alkaa toimimaan. Ja sitten tässä vielä tulee semmoinen, tiedätkö, niin kuin Sinetti, Paavali sanoi, että Kristus ei lähettänyt minua kastamaan. Hän ei lähettänyt kastamaan sylivauvoja eikä ketään, vaan evankeliumia julistamaan. Ei puheen viisaudella, ettei Kristuksen risti menisi mitättömäksi. Hän julisti evankeliumia, ja sitten kun ihmiset tuli synnin tuntoon, ymmärsi, että he on tehnyt syntiä, tunnusti syntinsä, usko Herraa Jeesuksen, että Jeesus on Herra pelastaja, niin sitten heidät kastettiin pelastuksen seuraamuksena. Ja nyt käsitellään vähän tätä Matteus 28, 19, 20. Ihmiset hirttäytyy, menkää sisä, tehkää opetuslapsia kastamalla, vaikka siinä ei oikeasti niin sanota. Eikä siinä lue niin. Apostolit 14, kato nämä kaksi raamatun kohtaa. Matteus 28, 19, 20. Menkää, tehkää, mateteuo. Ja sitten apostolit 14, 21. Julistettuaan evankeliumia siinä kaupungissa ja tehtyään sama sana mateteuo. Näetkö, mä oikein nousin ylös. Tämä on niin tärkeä kohta. Näetkö, täällä tehkää, mateteuo. Tämä sana tarkoittaa, että tehdä opetuslapsia. Ja sitten tässä sanottiin, että he julisti evankeliumia, kun ihmiset tuli uskoon. Tehtyään mateteuo monta opetuslapsiksi, he palasivat Lystraan. Eli Raamattu myös selittää itse itseään. Me ymmärretään tämä, jos me rakastamme totuutta, Jumala on armollinen, niin me ymmärretään tämä. Tästä näin, mitä se sanoo. Mutta sitten se on mielenkiintoista, että Jumalan sana selittää näin itse itseään ja kertoo meille, mitä se tarkoitti. Ja sittenhän me nähdään käytännössä apostolien teossa, että he meni ja julisti evankeliumia. Ja sitten sillä tavalla tuli opetuslapsi ja sitten he kastoi heidät. Niin kuin tässäkin Raamattu sanoo, apostolit 8 ja 12. Kun he nyt uskovat Filippusta, eli sen evankeliumin, minkä evankelista Filippus julisti, joka julisti evankeliumia Jumalan valtakunnasta Jeesuksen Kristuksen nimessä, niin he ottivat kasteen, he menivät vesikasteelle pelastuksen seurauksena, kun Jumalan armosta usko tuli heihin. He meni kasteelle. Ja tämä tulee palautumaan raamatulliseen takaisin sinne. Ja sitten tulee mielenkiintoinen asia, jos me osattaisiin hebreaa, kun me luetaan Johannes Kastaja, niin Raamattu ei puhu Johannes Kastajasta, vaan se sana on upotuskastaja, upotuskaste. Raamattu puhuu Johannes upotuskastaja.
Raamattu puhuu upotuskasteesta. Ja mitä se kuvaa? Se kuvaa sitä lihan kuolemaa, kun pyhä henki sitten kastaa meidät lihan kuolemaa. Sitten kun sieltä vedetään kasteen haudasta ylös, niin se kuvaa sitä, että kuinka uudessa elämässä Jumalan voimasta aletaan elämään ja palvelemaan häntä. Ja sitten tämä päättyy, tämä opetus, semmoiseen asiaan, joka lopunaan seurakunta me tulemme kokemaan voimallisesti ja Jumala on meidän puolellamme. Niin kuin oli Jeesuksen päivinä, niin kuin oli apostolin Paavali ja näiden muiden päivinä, niin silloin Jeesusta ja apostoleja Jeesuksen kuoleman jälkeen ja sitten kun Jeesus eli, hallitusmiehet, vanhimmat, kirjanoppineet ja nämä hengelliset johtajat, ne vainosivat Jeesusta. Ja sitten he vainosivat Jeesuksen opetuslapsia. Ja tässä nyt sitten sanotaan, että nämä kokoontui Jerusalemiin. Ja sitten ylimmäinen pappi ja kaikki, jotka oli ylimmäispapillista sukua, ne kokoontui sinne. Ja he asetti sitten Pietarin ja veljet sitten heidän eteensä tuomiolle ja kysyivät, millä voimalla tai kenen nimeltä tämän teitte. Se häiritsi heidän uskonnollista elämää, heidän perinteitä. Ja kansa innostui heistä. Ja se on heille tappio, koska uskonnollisuus on valhetta. Se on syntynyt pimeyden päämajassa. Se valheen henki on mustasukkainen näistä ihmisistä. Se haluaa pitää heidät siellä valheessa. Ja se suuttuu siitä, jos näille ihmisille julistetaan oikeaa pelastuksen evankeliumi Jumalan voimassa. Niin se suuttuu, se haluaa hyökätä kimppuun, se haluaa tukahduttaa, se haluaa tappaa, se haluaa laittaa vankilaa, se haluaa kieltää. Sama tulee tapahtumaan nyt meille. Mutta meidän ei tarvitse pelätä. Me tehdään samalla tavalla, mitä Pietari ja veljet. Kattokaa, mitä Pietari sanoo. Tuossa jakeessa 8. Silloin Pietari, pyhää henkeä täynnä. Mä uskon, että mekin saamme kokea näitä samoja asioita. Mulla on usko tähän ja luja luottamus, että seurakunta palautuu ennalleen. Silloin Pietari, pyhää henkeä täynnä alkuseurakunnan päivinä. Ja me sitten tässä lopun ajassa sanoi heille, kansan hallitusmiehet ja vanhimmat, jos meitä tänään kuulustellaan sairaalle miehelle tehdystä hyvästä työstä ja siitä, kenen kautta hän on parantunut, olkoon teille kaikille koko Israelin kansalle tiettävä, että Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimen kautta, hänen, jonka te ristiin naulitsitte, mutta jonka Jumala kuolesta herätti, hänen nimensä kautta tämä seisoo terveenä teidän edessänne. Ja sitten tulee voimallista sanomaa. Hän on se kivi, jonka te rakentajat hylkäsitte, mutta joka on kulmakiveksi tullut. He ei vastaanottanut Raamatun Messiasta pelastajaa. He ei tunnistanut sitä, että kuka on Messiassa, mikä on Raamatun totuus, koska he oli kiinni valheellisissa perinnäissäännöissä. Mä en mene tähän tarkemmin, mutta Raamattu antaa tarkan aikamääreen, milloin Messias tulee. Raamattu kertoo tarkasti, milloin Messias tulee, millainen hän on. Mutta jos ihminen valitsee valheen ja uskonnollisuuden, niin tiedätkö mitä? Jos ihminen valitsee tämmöisen uskonnollisen valheen, niin tiedätkö mitä? Hän ei näe Jeesusta ja Jeesuksen totuutta. Hän hyökkää totuutta vastaan, koska se uskonnollisuus on pimeyden päämaissa syntynyt valhe. Niin se hyökkää Jeesusta ja totuutta vastaan. Ja niitä, jotka on Jeesuksen opetuslapsi. Ja hän sanoo tässä, että te hylkäsitte, joka on kulmakiveksi tullut. Ja sitten sanoo, että ei ole pelastusta yhdessäkään toisessa. Ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitää pelastumaan. Ja sitten kuunnelkaa. Tämä tulee tapahtumaan lopun ajassa. Ja he näki Pietarin ja Johanneksen rohkeuden. Ja sitten tajus havaitsi, he oli koulun käymättömiä, oppimattomia. Heillä ei ollut sen aikaista uskonnollisuuden instituution oppiarvoja ja titteleitä. Heillä ei ollut sellaisia. He oli Jumalan opettamia, heillä oli Jumalan voima, heillä oli Jumalan viisaus. Ja lopun ajassa tulee samanlainen tapahtuma. Me palataan Jumalan voimaa, me hylätään ihmisten perinteitä, tittelit. Me palataan Jumalan voimaa, Jumalan armon, rakkauden voimaa. Ja he näki nämä koulunkäymättömät, oppimattomat miehet ja ihmetteli. Ja sitten he näkee tämän parannetun miehen seisovaiden kanssa.
he ei voinut mitään sanoa vastaan. Ja sitten he alkoi pitää keskenään neuvoa, että mitä näille miehille pitää tehdä. Ihme on tapahtunut. Kaikki sen Jerusalemissa tietää. Ei voida sitä kieltää. Mutta sitten tulee se, mitä uskonnollisuus sanoi silloin ja sanoo lopun aikana. Tulee raju hyökkäys seurakuntaa kohtaan. Uskonnollinen maailma hyökkää meitä vastaan. Sanotaan, ettei se leviä se laajemmalle kansaan. Kieltäkää me ankarasti heitä enää tähän nimeen puhumasta yhdelläkään ihmiselle. Tiedätkö mitä? Tulee uskonnolliset direktiivit. Mä silloin viimeis, kun kävin täällä, niin sanoin, että tulee maailman kirkko. Kun se sanoi, että se on koleman, että tulee maailman kirkko, jonka perustus on satanismissa ja Luciferin palvonnassa. Ja kaikki muu kielletään. Se menee niin kuin siihen suuntaan tämä. Meitä tullaan kieltämään ankarasti, että me ei puhuta yhdelläkään ihmisellä Jeesuksesta. Lailla kielletään. Meistä tehdään rikollisia. Ja sitten he kutsuu heidät, kielsi heitä mitään puhumasta ja opettamasta Jeesuksen nimeä. Ja Pietari ja Johannes vastaa heille ja sanoo samalla tavalla kuin me sanotaan tässä lopunajassa. He sanoo näin, että päättäkää itse, onko oikein Jumalan edessä kuulla teitä enemmän kuin Jumalaa. Me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Elikkä me tottelemme Jumalaa enemmän kuin ihmistä. Se tulee tapahtumaan ja tällaiset uhkaukset ja rangaistukset, mitä heidän päälle laitettiin, heitä laitettiin vankilaan ja osa jopa joutui marttyyreiksi. Me tullaan kokemaan sitä, mutta arvoa mikä siinä on, se Jumalan armo. Et kun tämä kaikki tapahtuu, niin me ollaan myös täysin Jumalasta riippuvaisia. Ja sitten kun me ollaan Jumalasta riippuvaisia, kun me aina sanotaan, että miksei mitään tapahdu, kun me ollaan riippuvaisia Jumalasta. Silloin kun sä oot riippuvainen Jumalasta ja hänen voimastaan, hänestä, hänen läsnäolostaan, silloin tapahtuu. Mutta mehän ollaan riippuvaisia kaikesta siitä hyvästä, mitä tässä maailmassa on. En mä sitä sano, että eikö me saa tästä käyttää, mutta me käytetään sitä väärin. Se on meidän keskipiste. Siitä on tullut meidän Jumalamme. Annetaan sillä aikaa. Me ollaan riippuvaisia Jumalasta sillä tavalla, kun Raamattu opettaa. Alkuseurakunta oli ja he joutuivat vainon alle. Ja silloin kun me ollaan vainottuja, niin kuin lopunahan vaino tulee, niin me ollaan täysin riippuvaisia Jumalasta, meillä on muuta. Ja silloin me nähdään täysimääräisenä kaikki. Apostolien teot herää uudelleen eloon. Me eletään uudelleen apostolien tekoja, kun me ollaan täysin riippuvaisia Jumalasta. Se tulee vaan niin kuin näin tapahtumaan. Tiedätkö mitä? Sinä päivänä, kun nämä tapahtuu, ja sä oot hänestä riippuvainen, ja sulla ei ole enää kaikkea sitä, mitä on ollut ennen, sä kiität Jumalaa. Tänä päivänä moni voi ajatella, voi kauhea vaino, ahdistus, niin tiedätkö mitä? Sä kiität Jumalaa siitä. Sä näet Jumalan voiman silloin. Me kaivataan Jumalan voimaa. Tänä päivänä rukoillaan Jumalan voimaa, mutta me ei haluta olla täysin riippuvaisia hänestä. Meillä on niin paljon asioita, jotka estää sen täyden riippuvuuden. Mutta se aika tulee, että me ollaan riippuvaisia. Tiedätkö mitä? Jumalan tahto tietenkin olisi ollut, että kun alkuseurakunta helluntaina tuli, niin Jeesuksen tulemukseen saakka oli Jumalan tahto, että maan päällä olisi Jumalan seurakunta, jota vainotaan sen voiman, sen hengen, sen riippuvuuden takia Jumalasta. Heitä vainotaan. Mutta tämä uskonnollisuus on tehnyt sen, että se uskonnollisuus on tehnyt tavallaan vääristänyt valehellu Jumalasta ja kaikki pappeudet ja sitten esittelee niin kuin ihmiselle tällaisen lihan mielen mukaisen Jumalan, joka on niin kuin kiva kaveri teille ja te saatte tehdä mitä te haluatte. Ja sitten nämä, jotka lähtee ulos tästä uskonnollisuudesta, niin hyvin äkkiä he alkaa tekemään samoja, tulee johtavat pastorit, tulee naispastorit, tulee kirkkokunnan johtajat. Ja jopa tänä päivänä mä joudun sanomaan näitä, mulla ei ole ketään vastaan mitään, mutta mua suuresti ahdistaa ja vaivaa mun sielua se, kun mä näen vapaakirkossa jonkun seurakunnan työntekijän samanlaisessa puvussa kuin Luthersen kirkon pappi. Tällaisia uskonnollisia asuja meillä ei pitäisi olla, kun meillä on sydämessä Jeesus. Me ei tarvita tällaisia uskonnollisia niin kuin tehokeinoja. Niistä ei ole mitään hyötyä, eikä Jumala ole sellaisia asettanut eikä määrännyt. Meidän pitäisi olla kaukana niistä, se on uskonnollisuutta. Ja tiedätkö mitä?
se vaan viestittää sitä, että tällaiset ihmiset, niin he menee koko aika enemmän ja enemmän tähän uskonnollisuuteen. He omaksuu koko aika enemmän ja se tulee siihen, että ihmiset palvelee rahaa ja rahasta tulee Jumala. Se määrittää heidän resurssit ja Jumalan voima, mutta me tullaan palaamaan takaisin tähän Jumalan voimaan. Ja se tulee olemaan hienoa aikaa. Ja me nähdään Jumalan ihmeitä, me nähdään Jumalan tekoja ja me voidaan rukoilla sitä. Ja sitten Raamattu sanoo, että yksimielisyys, kun he oli yksimielisesti koolla alkutekstissä, he luotti usko Jumalaa, halusi elää ja rakastaa Jumalaa toinen toisiaan. Niin Jumalan henki vuodatettiin ja he olivat riippuvaisia Jumalasta. Heillä ei ollut ihmiskonsteja, he ei tehnyt mitään kirkon pappeusvihkimyksiä virkoja, he alkanut vääristellä asioita, he usko sellaisenaan ja he joutuivat vainottaviksi. Raamattu sanoo, että jokainen, joka haluaa elää jumalisesti Jeesuksessa Kristuksessa, joutuu vainottavaksi. Todellinen kristinusko, todellinen usko Jeesukseen tuo vainon, koska silloin henkivalat herää, että nyt nämä ryöstää meiltä saalista. Nyt nämä jumalattomat niin kuin pelastuja lähtee pois täältä. Sen takia se nostaa vainon todelliseen Jumalan seurakuntaa kohtaan. Ja aina siellä, missä tapahtuu todellista Jumalan työtä, joka kerta nousee sinne vaino. Ja mitä enemmän vainotaan, sen voimakkaampi Jumala on. Mutta jos se vaino murtaa meidät, meistä tulee uskonnollisia, me sopeudutaan siihen. Ja kaikki menee pieleen ja kaikki menee väärään suuntaan. Mutta lopun ajan seurakunta kestää, Raamattu tuo profetian, he kestää kärsivällisesti ja Jeesus erään kerran tulee. Ja sitten tämä peli päättyy täällä maan päällä ja me saadaan olla aina Jeesuksen kanssa. Me saadaan kirkastettu ruumis ja se on jotakin sellaista, mitä kukaan ei voi kenellekään opettaa. Me saadaan kaikki kokea se käytännössä. Mä lopetin ihan heti, mutta mä sanon sellaisen asian, että ajattele sitä hetkeä. Jos sä elät maan päällä, kuuluu ylienkelin ääni, suuri pasuna, pauhaa, Jeesus tulee. Ja sit yhtäkkiä, tiedätkö, silmän räpäyksessä, sä et koskaan näe, etkä koe kuolemaa. Silmän räpäyksessä sä saat kirkastetun ruumiin, joka on täydellistytty, ei ole enää synnin kuoleman ruumis. Ja sitten sä nouset täältä maankamarasta Jeesusta vastaan. Se on valtava kokemus. Ajatelkaa sitä kokemusta, se on valtava kokemus, jos me saadaan niin kuin kokea se. Se on Jumalan armo, kuka sen saa kokea, mutta mä oon välillä ajatellut sitä, että sellaista ei voi opettaa ihmisille, mutta se on ihmeellinen hetki ja me odotetaan Jeesusta ja Jeesus on pian tulossa ja laitetaan kaikki toivo häneen ja hän tekee hyvää meille, hän on hyvän tahto meitä kohtaan. Ja meidän tulisi olla auttamassa ihmisiä totuuteen. Ja sen verran voi sanoa tuohon, että meidän tulisi rakastaa niitä ihmisiä, jotka on sisällä näissä uskonnollisissa järjestelmissä ja rakkauden sävyisyydessä rakastaa heitä. Ja sitä kautta osoittaa sitä totuuden tietä ja sillä tavalla he voi enemmän ja paremmin ja nopeammin tulla ulos, mutta jos me mennään tällä tavalla sormi pystyssä, että sä et taju vielä mitään, ymmärrät sä, minä ymmärrän, mä oon niin hyvä ja pyhä, niin se ei niin kuin, siinä on lihan tuoksu, siinä on semmoinen taistelu, lihan melske, että aletaan se miakkailemaan, siinä ei ole sellaista niin kuin Kristuksen tuoksu, vaan Kristuksen tuoksu voi murtaa ihmisen sydämen jumalattomuudesta ja uskonnollisuudesta. Olkaa kaikki väkevästi siunattu ja Herra Jeesuksen nimessä. Aamen.